Sehän on mersu lyöty. Olipas pitkä akseliväli tässä mersu. Tässä mikä on tässä. Eikö tää on mersu oo? Tää sen näköinen, en tiedä. Ei. Ei mikään mersu. Pieni koppi tuossa, tuo vihreä. No, hauska näkö. Mikä siellä tuo sininen? No siellä on hieno väri. Skaania. On kyllä hieno. Hieno Volvo. Tämä on kyllä hieno. Tämä on punainen väri. Kyllä, kyllä.